Okei, jätkä, se lähtee siitä. Vimppa, setupi kunnos, autokunnos, mies ei niinkään. 300 tonnia, tavoite lähtee nyt. I'm out of control. Mitä menee porukka? Mun nimi on Teinho ja tervetuloa Drift Street Japanin 4. jakson pariin. Ja sori vaan kaverit, mä nauhoitan tän alkuun nyt toista kertaa. Te ette nähnyt autonostoa, ettekä värivalintaa, mutta auto on siinä Mitsubishi Lancer Evo 9. Ja väriksi mä valitin tommosen hurjapäätyylisen järkyttävän hienon vihreen. Sekä sitten tyylikkäät alumiinivanteet, nice. Ja kunnon takasiipi, wow. Tää on yksinkertaisesti uskomattoman hieno auto. Autolle en kerinyt tosin tekemään vielä minkäänmoisia säätöjä, mutta sen verran, että Enginestä löytyy tällä hetkellä 705 heppaa, eli tää on todellinen beast tää laite. Mutta mulla ei ole mitään hajua, miten tää toimii, eli lähdetään kokeilemaan, kuinka meidän peto pelaa Drift Trackille. Okei. Okay. Okei, okei, seinään. Siitä on jonkun aikaa, kun mä oon viimeksi vääntänyt, mulla ei oo mitään. Tää tuntuu tosin aika oudolle, mut hei. No älkää nyt vittu siinä kanittako ja tommosilla renkailla vielä kaiken lisäksi. Auto tuntuu kyllä oikeesti tuntuu toimivan ihan ihmeen hyvin ilman säätämistä. Tosin jotain grippiä tähän olisi ihan kiva saada. Elikkä otetaanpas säädetään hieman grippiä. Drivetrain saisi ehkä olla 2575. Sideways grippiä saisi olla ehkä joku. Kokeillaan 7 forward grippiä. Täällä on tommosia, koska tää ei nyt ihan mielettömiä tarvi. Front kamperit 4 ja takakamperit. Ei nyt ihan 10, paljon 7, 68. Kokeillaan tämmöstä. Drift track. Okei. Okay. Tää meni ehkä tästä tuli. No en tiedä, kyllä. Menee kyllä aika hienosti. Ehkä se oli parempi se suure 70-30 vetosuussuure. Koska nyt tää pyörähtää niin älyttömän helposti ympäri. Ups, väärä vaihe. Pysyy koko matkan. Oh yeah! Uskomattoman hieno auto. Okei, peli jääty. Nice. Otetaan alusta. Drivetrainit. Kokeillaan 3367 ja sideways gripiä ehkä vähän pois. Ehkä 13. Forward gripiä voisi nostaa ihan pikkusen. Musta tuntuu, että nyt voisi olla aika buenot setupit. Toivotaan. Kyllä. Mitsu tykittää nyt ihan mielettömästi. Wow! Okei, siis tällä. Paljonkaan olisi mahdollisuus saada koko radalla, jos vauhti olisi näinkin hyvä.
Et tuu eteen, et tuu eteen! Sika! Ihan siis niin minimaalinen säätö. Mä haluan ehkä hieman enemmän sideways gripi 14 drive traini 3/4. Tätä kokeillaan. Ja jos tää tuntuu hyvälle, niin tää päästään alusta loppuun asti. No ne, Milky Way päästi Supralla siellä. Se ei voi meille mitään. Wow! Tähän tuli joku päivitys tähän peliin viikolla mun muistaakseni. Ja nyt täytyy sanoa, että oikeesti mulkkuu. Ratin asetukset ei oo mitenkään nyt ollut niinku miellyttävät tänään. Jotenkin noi polokimien, siis ratin asetukset on ok, mutta polokimien asetukset ei ole ok. Sekä sitten toi vaihteisto mun mielestä ei kytkeydy tarpeeksi smoothisti päälle. Enkä tarkoita nyt sitä, jotta siis tää on ihan mahtava! Wow, ei se enää. Ei! Okei, se seivattiin vielä. Wow, okei, 100 000. Et osu kyllä mihinkään seinään nyt. Nyt vedetään jätkä pohjat. Se on joku 250 on se pohja tähän mennessä. Mutta tällä autolla se kyllä menee nyt. Se oli lähellä. Okei, se on mennyt jo 278 000. Sain sen vielä luisuun. 300 000, yli 320 000. Nice! Wow. Ei! Voi että! Okei, jätkät, se lähtee siitä. Vimppa, setupi kunnos, autokunnos, mies ei niinkään. 300 tonnia, tavoite lähtee nyt. Katsokaa millä entrillä. Pikkusen aggressiivisella entrillä radalle. Nice. Ensimmäisen mutkan jälkeen 13 tonnia kasas. Se ei oo paljon, mutta se on kuitenkin edes alako siitä 300 tonnista. Okei, pian 50 tonnia. Mikä kulma? 100 tonnia. Nice. Nousee koko ajan. 140 tonnia. Wow, nyt meinas lipsahtaa tosi amatöörin moka. Löi liika pienen vaihteen silmään tossa mutkassa liika lähellä seinää. Mut sain pidettyä. En tiedä millä. Okei, 270 tonnia. Nyt ollaan lähellä 300. Okei, 300 tonnia ylitetty. 400 tonnia, please. Okei, 400 tonnia mennyt. Kaksinkertaisena uusi ennätys. Okei, 500 tonnia. Nice. Jätkät yli 500 tonnia. Okei, otan toinen 500 tonnia. Ei, otti se.
Tämä on niin kuin uskomaton mahtava auto, kun tällä saa vetää niin kuin ihan täydet. Mikä kulma? Wow. Tää auto on oikeesti. Tai ehkä saattaa johtaa tästä radasta, mutta tää auto on... Tää on ihan beast. Täyteen viritettynä. Säädöt oikein. Säätöihin meni tosin aika paljon aikaa tällä kertaa. Mut säädöt on säädettynä nyt. Ja tästä autosta tuli kerrassaan aivan käsittämättömän mahtava. Mutta ei mitään, Tenho kuittaa lähtee perjantai kunniaksi juomaan kaljaa. Ja mä todellakin toivon, että piditte videosta. Jos piditte, niin lyökää nyt jumalistesta tykkäysnappulaa. Ja tilakkaa kanavaa. Tenho kuittaa, morjesta kaikilleen.